Hei haloo, sinä Leskisen Juice. Minä haluaisin sinulta nimikirjoituksen, kun sinä olet suuri artisti, suuri tähti. Voi, kun eihän minä ole se oikea Juise. Minä vaan laulan ja minä olen artisti, mutta en minä ole se oikea. Minun nimeni, minä olen aateliaissuku, minun nimeni on Vincent von Runkendammen ja minä olen iso tähti minun kotimaassani Romaniassa. Runkendamme, ootko tyräputsi? No hui, oletko sinä joku transformaattori tai joku homo sapiens seksuaalinen, kun sinulla on tyräputsi glitteriä tuolla ylhäällä? Nytten minä menen hakemaan vartijan heti, koska sinä käyttäydyt hyvin epäkunnioittavasti minun aateliaissukua vasten. Tyrä transy.